kuvasin tän jo aikaisemmin, mutta ei ollut mikki päällä. Morjesta vaan kaikille, se on Mäkönä täällä. Ja tässä videossa mä aion näyttää teille, miten te voitte saada Bedwar Staria nopeammin. Kohtuullisen High Star gamerinä, eli 524 starina, niin voin ehkä antaa teille ihan hyviä tippejä, miten teistä voi tulla isompi staareja. Mutta mä voin kuitenkin muistuttaa, että mä oon kuitenkin vasta maailmassa 6582 starin perusteella. Et mäkään en oo mikään maailman iso staari, mutta musta tuntuu, että mä oon silti tässä mun pelaamisen aikana oppinut, miten te voitte saada mahdollisimman paljon Bedwars XP:tä. Tärkein asia, miten te saatte enemmän Bedwars XP:tä, on heti kun te spawnaatte Bedwars loppuun tässä oikealla. Tämä NPC, Questmaster. Kun te klikkaatte sitä, niin täällä on tämmösiä erilaisia questeja. Daily questeja ja sitten weekly questeja. Tosiaan, nää pitää aina teidän klikkaa päälle, aina kun teillä on nää, niinku tavallaan, te voitte taas tehdä. Esimerkiksi tästä näkyy, mä voin tehdä tän uudestaan 2 päivän 18 tunnin päästä, niin silloin mun pitäisi klikkaa tää taas päälle tää quest, että sen mä sit vaan voin tehdä sitä. Mutta jos teillä on MVP Plussa, te voitte laittaa autoaksut questin päälle, jolloin teidän ei itse tarvitse klikkailla. Mutta jos teillä ei oo, niin muistakaa aina laittaa nää päälle. Ihan vaan sen takia, että siis tässä on näitä daily questeja esimerkiksi. Kerran päivässä voit tehdä nää. Ja nää on ihan helppoja. Final tapa 15 ihmistä. Riko 3 peliä, pelaa 3 peliä, voita 1 peli. Ja niistä saa yhteensä 1000 XP:tä päivässä. Eli ilmaiset, periaatteessa ilmaiset 1000 XP:tä päivässä. Plus ne, mitä te saitte niistä peleistä, mitä te pelasitte tietenkin. Niin nää on vaan niinku ylimääräiset 1000 XP päivässä, jos te muistatte akkeptaa noin. Ja sitten on vielä nämä weekly challengeet, millä on oikeasti iso vaikutus. Tässä on 4 weekly challengeä. Niistä jokaisesta saa 5000 Bedwars XP:tä. Ja 5000 on se, mitä teillä menee yhteen staariin hommata. Eli te periaatteessa te voitte saa taas tuolta ylimääräiset 4 kokonaista staaria viikossa. Mut yhtä näistä mä en itse asiassa itse tee, se on tää Win 10 Dream Games in Bedwars, koska mun mielestä on vaan tylsää pelaa jotain. Esimerkiksi tällä hetkellä 40v40 kastelee, mutta kannattaa tehdä nää kaikki, jos ette tykkää tosta itekään tästä Dream Modesta, niin sitten vetäkää vaan nää, missä pitää tarvitse 25 pediä, 5 challengeä pitää vetää läpi, ja sitten 150 finalia pitää saada viikossa. Ne ei loppujen lopuksi ole viikon aikana kovin vaikea saada, jos te muistatte vaan pelaa. Ja tietenkin, jos te haluatte paljon stareja, teidän pitää pelaa aika paljon, koska sillä se nyt vaan toimii. Toinen juttu on pelimuoto. Te haluatte pelaa mun mielestä joko Doblesia tai 4v4v4. Ihan vaan riippuen siitä, mistä te oikeastaan enemmän tykkäätte. Molemmista saa mun mielestä saman verran XP:tä siitä, että te pelaatte vaan sitä peliä. Eli tietyn väliajan, kun te pelaatte, niin te saatte vähän XP:tä. Ja sitten näissä on vähän erilaiset voittobonukset. Jos teillä on tosi hyvä party, niin mä suosittelisin ehkä menee Doblesia, koska silloin te voitte saada tosi nopeita Dobles-voittoja. Ja mun mielestä se on muutenkin vaan kivempaa. Sama voi olla 4v4, voitte saada sieltä tosi nopeita voittoja, mutta mun mielestä Doblesissa saattoi olla ehkä se isompi win-boosti. Eli se oli, että tästä sai 100 XP:tä voitosta ja tästä saa vaan 50 XP:tä. Mutta toisaalta 4v4 pelit on yleensä tosi nopeita verrattuna Dobles-peleihin. Mutta jos teillä on tosi hyvä party, niin kannattaa mennä Doblesia. Jos teillä ei ole niin hyvä party, niin kannattaa mennä 4v4. Tai sitten vaan miette kumpaa niistä haluatte. Siinä ei loppujen lopuksi ole maailman isoin eroa. Mutta tärkein on se, että te haluatte saada nopeita voittoja. Koska se voittobonus on se, mitä te siitä haluatte. Ja voittobonus on se, mitä antaa peleistä niin kuin eniten sitä XP:tä. Joten nopeita voittoja. Ette mene kämpimään sinne midiin, ette mene hommaa obsidiaania ja protu nelosta. Vaan te voitatte. Te yritätte russaa nopeasti. Tietenkin silleen, että ette nyt ihan omien taitotaisojen yli ala russaa vaan ihmisiä ihan täysin ilman mitään kamaa. Mutta joka tapauksessa silleen oman taitotasen mukaan yrittäkää voittaa ne pelit mahdollisimman nopeasti. Viimeinen asia, mitä mä osaan sanoa, että miten saada enemmän staareja, on se, että Tournament Hallissa, joka on tällä hetkellä suljettu, sieltä voi ostaa tietyn upgradein. Eli Hypixel hostaa tämmöisiä turnamentteja tai turnauksia tälleen suomeksi aina pari kertaa vuodessa, joku 4 kertaa, 3 kertaa vuodessa. Ja silloin semmoinen paikka kuin Tournament Hall avautuu. Siellä on semmoinen shoppi, missä te voitte ostaa asia niin kuin tavallaan currencyllä, eli valuutalla, mitä te olette saanut just siitä turnauksesta. Niin kuin, jos te pelaatte turnausta, saatte siitä jotain valuuttaa, mä en muista sen nimeä. Ja sitten te voitte mennä siihen turnamentaaliin, mennä siihen shoppiin ja ostaa sieltä muistaakseni 5 tai 10% Bedwars XP boosti. Mä en muista kumpi se oli, koska mulla ei itelläkään ole sitä. Mä en oo pelannut turnamenteissa tarpeeksi, mutta seuraavassa turnamentissa, mikä tulee, mä ite meinasin kyllä varmasti pelata siellä sen verran, että saan sen ESN XP boostin sieltä, koska siis edes 5% auttaa niin paljon, kun sä pelaat yhtään pidempään. Siis se adappaa, eli siis niinku se adappaa niin nopeasti, että se on todellakin vörtit. Että seuraava turnimentti kun tulee, niin suosittelen kaikkia pelaamaan edes sen verran, että saatte sieltä sen ostettua sieltä shopista. Ihan sama missä pelivuodossa se on. Tämä haluan sanoa teille, että älkää pelatko Bedwarsia pelkästään staarien takia.
Siis jos teillä ei ole hauskaa pelaa, niin miksi te edes pelaa tätä peliä? Se on oikeastaan se juttu. Eli koittakaa pitää hauskaa, elkää pelatko silloin, kun ei tee mieli. Starit on vaan tämmönen lisäasia, jota onkin ihan kiva saada silleen, että no, mulla on 500 starsia, näyttää kivalta, mä voin flexaa kaudella tai jotain. Mut hei, pelatkaa ihan vaan sen takia, että Bedwars on hauskaa. Jos ei se ole, niin ehkä tää peli ei ole teillä. Joo, kiitti kun katsoit tämän videon. Toivottavasti tää auttaa teitä saamaan vähän enemmän Bedwars-staareja. Ja muistakaa, että tosiaan pitää sitä hauskaa. Eiköhän aina vain ensi jonnetaan stream parissa ja se olisi sitten vaan moi, moi.